IFK:n avausmaali ajassa 6.38. Maalin tekijä numero 16, Tyyskä Tommi. Syöttäjät 4.6.54. Numero 27, Jonni Kärkkäinen, syynä Koukkaan. Thank you.
joukkueen täysin lukuiset. IFK oli jäähyajassa 11.34, numerolla 33, Daniel Wiltman, syynä koukkaaminen. IFK alivoimalla 2-0 ajassa 12.53. Maalin tekijä numero 16, Tyyskä Tommi. Syöttäjä numero 43, Utriainen Oskari. Joukkueet täysin lukuisia.
käskee, niin ei vaihtaa. Että... IFK 2 minuutin jäähyajassa 16.21, numero 43, Utriainen Oskar, syy kampitus. Saipa kaventaa ylivoimalla 2-1. Maalin tekijä numero 91, Loukkojärvi Joni, syöttäjä 93, Kestola Emil ja numero 17, Kyljäinen Antuori. Käynnistyy ensimmäisen erän viimeinen peliminuutti. Thank you.
Tämä toinen on huonompi. IFK 2 minuuttia ajassa 22.56, numero 41, Erik Törmänen, jäänyt syynä pelin viivyttäminen. Joukkue täysilukuisia. Thank you.
ajassa 29.47 Saipalle 2 minuutin jäähy. Numero 3 Juuso Forsman, syynä Kampitus. Ajassa 31.37 IFK:lle 2 minuutin rangaistus, syynä liian monta pelaajaa jäällä. Saipa täysi lukuinen. IFK täysilukuinen. Ajassa 33.45 IFK:lle 2 minuuttia. Syynä liian monta kenttäpelaajaa. Jäähyn kärsii numero 33 Daniel Pietro. Niklas Liukka. Syöttäjä numero 42 Aleksi Saarinen. Thank you.
alkoi toisen erän viimeinen peliminuutti. Numero 3, Axel Wagren, 2 minuuttia, väkivaltaisuus ja ajassa 43-14 IFK 3-2, maalintekijä numero 6 Ville Rekola, syöttäjä numero 3 Axel Wagren.
kärjessä 45-44. Saipalle 2 minuutin jäähy. Jäähy saa numero 81. Robert Ossipov syynä kampitussa. Joukkue täysilukuisen kellosta huolimatta. Ajassa 49.01, IFK 4-2, maalintekijä numero 9, Elmeri Asmundela, syöttäjät numero 33, Daniel Wilkman ja 3, Axel Wagren. Thank you.
Ajassa 54.16 IFK siirtyi 5-2 johtoon. Maalin tekijä numero 21 Robin Myrkkel, syöttäjät 41 Erik Törmänen ja 23 Samu Bergman. Thank you.
ajassa 56-25 Saipalle 2 minuuttia numerolle 42 Aleksi Saarinen syynä polvitaklaus. Alkoi kolmannen erän 2 viimeistä peliminuuttia. Joukkue täysi lukuisia.